No niin, ratkaisin juuri tapauksen. Rikolliset ovat telkien takana, joten nyt ansaitsen kyllä donitsin. Voi ei! Hei donitseja! Hei! Hei! Tämä yksi kahvi vain. No. Se olisi 250. Kiitos. Mitä se? Häkkeli pitää sitten saada ne. He taitavat olla rikollisia, puhuvat pankkiryöstöstä. Tässäpä oiva tapaus mestari etsivälle. He lähtevät. Minun täytyy seurata heitä, jotta saan selville heidän aikeensa. Onks se okei? Okay? Haloo? Mitä? Hei, haluatko sä, että mä soitan hätänumeron sun puolesta? Jotkut roistat vissi yritti ryöstää sut. Ryöstää? Joo. Mikä sun nimi on? En minä muista. Eikö sä muista sun nimeä? Ei kyllä tule mieli. No, me voidaan selvittää tää. Anna vaikka sun lompakko ja siellä ajokortti. Hei, täällä on sun käyntikortti. Näyttää siltä, että sä oot yksityisetsivä. No siinä tapauksessa meidän täytyy selvittää tämä tapaus. Ne roistot löi sua tällä ukulelella. Jaa, siinä tapauksessa me voimme selvittää roiston henkilöllisyyden. Sormenjäljet saamme tästä ja samoin DNA. Siellä on nimi pohjassa. Olepa sinä hiljaa, jätä nämä etsivän työt minulle. Ja osoite. Kallervo Pöijänen, Takatalon katu. Ahaa, mainiota etsivän työtä. Tämä on se osoite. Okei. Okay. Tapaus selvitetty.